Me leikimme ylijäämä ihmisten osapäivä fiksaajaa. Kabareessa, joka täynnä oli ihmisten kuoria. Pari vuotta mä etsin sen ihmisnäyttelyn miksaajaa. Mutta elämän viihdeohjelmat ovatkin suoria. Niin mannekiinit jatkoi jumppaa puhekalut ammollaan. Mutta minä yritin paeta ja päästä oppimaan. Tää taitaa olla niitä hasardihommia vaan. Hasardihommia vaan. Mun elämän basaari avataan. Kyllä myyjiä riittää, mutta ei lahjoittajaa. Ja kun kerman päältä kuori, joudut kurria separoimaan. Eilen lauloin yleisölle vieraan kaupungin ja törmäsin moneen taiteen tukijaan nopeaan. Kun ennen lauloin hikisenä tangon tai tarjosin buukituutingin, sain silloin tottua moneen kasvon niin kopeaan. Mutta minä vaan yksin risteiden teen lauluja maailmalle. Ja jos tyyppi on neliskanttinen, se ei pääse mun ihoni alle. Ei, ei. Tää taitaa olla niitä hasardihommia vaan. Hasardihommia vaan. Kun elämän basaari avataan, kyllä myyjiä riittää, mutta ei lahjoittajaa. Ja kun kerman päältä kuorit, joudut kurria separoimaan. Lapsena neuvoja sain ja myös paijattiin. Nyt virkamiesholhous ei tunnu mielekkäälle. Ennen elämän nauha huoku fiilistä, vaikka sitä svaijattiin. Nyt harva juttu todella saa minut päälle. Mutta olenhan mä oppinut paidan päälläni pitämään. Vanhuutta kai, mutta tänne on ruvennut itämään. Tää taitaa olla niitä hasardihommia vaan. Hasardihommia vaan. Kun elämän basaari avataan, kyllä myyjiä riittää, mutta ei lahjoittajaa. Ja kun kerman päältä kuorit, joudut kurria separoimaan.